esikoishoidosta olisi tänään tarkoitus puhua ja proosan kirjoittamisesta esikoisromaanista. Otatko sen mikrofon? Ai niin. Hei. Tosiaan Etämaishoivasta on esikoiskirja julkaistu vuosi sitten toukokuussa. Varelia Kustantamo on Sastamalassa toimiva kustantamo ja tämän firman kanssa jatketaan myös tietokirja-aiheesta. Etähoiva-aiheesta. Olen alkanut tekemään lehtijuttuja noin vuonna 17 etäomaishoivasta ja sitten se lähti se ajatus tähän proosaankin. Voisin kertoa muutaman sanan itsestäni ihan ensimmäiseksi, että jos ei tullut sanottu, niin on siis Tanja Litmanen ja tämmöinen Pohjois-Karjala ja Turun välillä sukkuloiva merimies mantereella. Mulla on tutkijakoulutus ja sillä tarkkuudella oikeastaan proosaankin lähi ja nyt siihen tietokirjaan, että tosiaan tiedosta olen kiinnostunut tutkimuksesta ja vertaisten tarinoista. Mutta tämä romaani tosiaan nyt kertoo enemmän minun tarinaani ja mitä etähoivasta seurasi. Etähoivasta omalla kohdalla sen verran, että veden jakajana oikeastaan on ollut äidin kuolema 10 vuotta sitten, että silloin pompsahti enemmän työikäiselle velvollisuuksia, koska isä tarvitsi apua arjessaan. Ikääntyneen tarvii monesti jelppiä nyky-Suomessa. Ja jelppiä tarvii myös mielenterveyskuntoutujat silloin, kun sairastetaan vakavia psykoosisairauksia. Niin tästä psykoosisairaan vierellä kulkemista ennen kaikkea juuri tämä kirja kertoo. Ja siitä, mitenkä työelämässä joutuu hankaluuksiin sitten sen kotitilanteen kanssa. Et kun täytyisi olla, ei oikein tiedä missä pitäisi olla, koska tarvitaan monessa paikassa. Sitten on parisuhde, sijaintitekijät, 500 kilometriä on pitkä matka kohteesta toiseen. Siihen menee rahaa, siihen menee aikaa. Se vaatii työelämältä joustoja. Että etäomaishoiva pitää sisällään hyvinkin monia asioita, joista useat asiat ovat vaikeita. Vielä tästä itseni esittelystä, että tosiaan niin kirjoittaminenhan on ollut nuoresta pitäen niin kuin se keino purkaa ajatuksia ja tuntemuksia, että se on ollut aina oma tapa toimia, mutta koskaan sitä ei ajatellut ammatiksi. Viljelijätaustainen on, niin kuin viljelijäperheestä on sitten ollut työläisenä omassa aikuisuudessani on ollut täysin niin kuin mahdotonta ajatella itseensä niin kuin luovan työntekijänä. Se ei ole kuulunut millään lailla niin kuin näkemyksiin. Mutta sitten vaan vedetti liian tiukille homma ja jotenkin sen radikalisoitumisen kautta niin olenkin nähnyt, että tekstiä voi ja kannattaa tehdä työkseen, koska tarvitaan tarinoita, keksittyjä ja tosielämän tarinoita, joihin voi samaistua. Itse pian olen kuluttanut valtavasti äänikirjoja aikoinaan, 90-luvulla, kun oli vielä C-kasettina kaikki. Ja olen lukenut aina, en paljon, mutta olen pitänyt lukemista, se on ollut mulle helppoa. Meidän kotona on paljon luettu, mutta ei kaikki. Mutta että jotenkin tarinat
ja sitten ne äänikirjat on ollut tosi iso juttu. Että jotenkin oli helppo sitten lähteä romaaniin, että sitten kun se vuonna 18 tuli tämä ajatus tästä, että etäomaishoivasta tarvitaan kirja, niin se oli heti selvä, että se on romaani. Tämä ei riitä, tästä ei voi tulla esseitä, että kolumni ei riitä. Pitkä tarina. Se oli heti ihan selvä, että se on romaani. Joo. Minä olen siis maantieteilijä, että kaikella tapaa olen yrittänyt pysyä pois ihmistieteistä yliopistolla. Psykologia on aina kiinnostanut valtavasti, olen yrittänyt pysyä poissa siitäkin, koska kun perheessä on mielenterveyskuntoutujia, niin tuntuu, että se on niin ammattina liian raskas se psykologia. Niinpä olen perehtynyt maaperägeologiaan eniten. Mutta silti löydän nyt romaanissa, löydän kaunokirjoituksessa, kaunokirjallisuudessa, tietokirjallisuudessa, mitä haluan tehdä, niin löydän nimenomaan ihmisen, löydän nimenomaan psykologiset näkökulmat. Että jännä juttu, että 50-vuotias lähtee menee sellaisia asioita päin, joita kohti ei pitänyt mennä. Mutta maantieteen opinahjo on ihan loistava. Se on opettanut istua pepullaan ja sitä tarvitaan kirjan kirjoittamissa ja sitten tiedonhakuun tarvitaan, siitä on hirveästi hyötyä tiedonhaussa. Ja että kaikki vaan johtaa sitten kuitenkin johonkin järkevään pisteeseen kaikki mennyt. Jotain voisi sanoa etähoivasta yleisesti. Mä oon sellainen luennoitsija, että mä alan sitten paapattaa tästä ja lähes saarnaamaan mielelläni. Yritän, etten nyt saarnaisi. Kerron joitakin juttuja, mitä niin kuin yleisesti etähoiva on, koska asia on tutkittu. Sitä on tutkittu maailmalla, mutta Suomessa on ollut hanke kymmenisen vuotta sitten Oulussa. Ja sitä kautta minä olen löytänyt heidän niin kuin tietopaikoistaan niin faktoja etähoivasta. Meitä on 100 000 arvioitu olevan tämän päivän Suomessa, se ei ole pikkulukema ollenkaan. Tämä on siirtolaisten kysymys, maassa muuttaneiden kysymys, maasta pois muuttaneiden kysymys ja heidän kysymys, jotka ovat jääneet sinne jonnekin. Ja tietenkin kysymys perheestä, mitä on hoiva, mitä on peräänkatsominen, välittäminen. Kaikki ei jää kotiseuvulleen ja itse sen takia pian etähoivaa pitkälti aivan monien muiden alueiden asiana kuin esimerkiksi Varsinais-Suomen, jossa nyt asun. Pohjois-Karjalasta on aina lähetty työn perässä, kun on ollut pakko. Lapista on lähetty, Pohjanmaalta on lähetty. Nämä vertaishaastateltavatkin, niin mitä on kohdannut, niin heillä on niin kuin se toinen piste jossakin toisella puolella Suomea. Mulle etähoiva tarkoittaa siis pitkiä matkoja. Kalenterin rytmitystä. Kerran kuukaudessa pitää löytää aikaa ja rahaa. Mulla on 2 kotia huolettavana. Siivousta kummassakin. Hoivatyötä lomilla ei, mulla on vapaapäiviä. Mielenterveyskuntoutuja tarvii paljon kannustusta arjessaan. Puhelinpäivystys, tsekkaaminen, asioiden hoito puolesta, tiedon hakeminen puolesta, ajanvarauksia, pankkiverottaja, Kelaa. Monenlaista toimistotyötä on, jos verkkoasiointi ei onnistu. Tämä on ikääntyneitä koskeva asia herkästi, koska ei kaikki osaa digimaailmassa toimia. Ja etujen valvonta on tärkeä asia etäomaishoivassa. Vaikka palvelutarpeen arviointia tekee ammattilaiset, niin omaiset paljolti arvioi sitä palvelutarvetta siellä kotona. Oikea-aikaiset palvelut saadaan kotiin, jos joku äly kysyy niitä, pyytää niitä. Omais tarvitaan siihen. Julkinen ei ulotu yksilöiden kotiin.
ilman, että se kutsutaan sinne. Jos se ei ole omaista ja läheistä kutsumassa, niin se, että kukaan ei puutu, niin se näkyy vasta sitten, kun kukaan ei puutu. Etähoiva näkyy tosiaan silloin, jos kukaan ei. Etähoivan puuttuminen näkyy silloin, jos kukaan ei tee sitä. Sairaanhoidon oikea-aikaisuus ei ole pikkujuttu. Psykoosisairaan kohdallaan se on tosi kova homma niin kuin saada edes sairaalaan. Se ei aina onnistu. Ja pienemmissäkin asioissa, jos ajatellaan vaikka ikääntyneitä, niin ei aina sinne lähetä sinne terveyskeskukseen vasta kun omainen katsoo, että hei, kyllä sun nyt pitää lähteä sillä polilla käymään. Et kyllä se niin kuin moni sairaalaankin tai terveydenhoitoon niin kuin meneminen omaisten niin kuin kannustuksen takana. Se on aika konkreettista. Etähoiva ei ole semmoinen abstrakti asia, että esimerkiksi siivoustyö on hyvin konkreettista. Saatan vaihtaa lakanat, leikata ikääntyneeltä varpaan kynnet, koska hän ei taivu leikkaamaan. Leikkaan hiuksia. Varakkaammat ihmiset vois ulkoistaa omaishoivan työstään paljon, kun voidaan siivousta tilata ja manikyyri, pedikyyri, hiustenleikkausta ja kaikkea, mutta usein veikkaan, että homma hoidetaan itse silloin, kun ei ole varaa. Apuvälineet herkästi on omaisen kannustettava hommaamaan niitä. Ja siinä on monenlaista tohinaa. Olisiko se tässä se luentojakso? Et tosiaan tietokirja on tulossa aiheesta 2024 syksyllä Varelia-kustantamon avulla. Et ehkä jätän nämä faktapuheet niinku vielä siihen vaiheeseen, mutta tosiaan niin sen verran tietysti vielä voisi sanoa, että kuka tarvitsee hoivaa, että minä olen nyt puhunut ikääntyneistä kotona asuvista ihmisistä, mielenterveyskuntoutujista silloin, kun on vaikkapa psykoosisairautta eikä oikein pärjää itsekseen. Mutta hoivaa voi tarvita alkoholisti. Erityistarpeinen nuori, erityishaasteinen, puhutaan nepsynuorista, nepsyaikuisista. Tämä koskee niin monia, monenlaisia ihmisiä, tämmöinen perään katsomisen asia, että ei se vaan ihminen yksin pärjää, jos on hauras. Ja joku osa-alue voi mennä kauhean hyvin, mutta sitten joku osa-alue ei onnistu ollenkaan. Puhutaan niin toiminnanohjauksen ongelmista. Et esimerkiksi psykoosisairaushan voi pärjätä mahdottoman hyvin monella elämäalueella, mutta sitten voi olla, että joku homma tyssää kokonaan. Vaikkapa asioiden järjestely tai siivous, se riippuu ihan ihmistä ja sen aivoista. Aina ne on tapauskohtaisia asioita. Joku voi olla työelämässä ihan täysiä, mutta sitten siellä kotona ei homma hoijukaan. Hoivaa tarvii hyvin moni. Ja kuka tekee etäomaishoivaa, niin se on usein perheenjäsen. Se on usein nainen. Miehiä on myöskin. Tämä ei ole vain naisten asia, mutta tutkimuksen mukaan hyvin usein se on perheessä tytär, joka hoivaa joko vanhempiaan tai sitten mutta sitäkin kannattaa muistaa, että myöskin vanhempi saattaa olla nuoren etähoivaaja. Et nuori on muuttanut kauas. Ja vanhempi joutuu löytämään sen ajan työelämästä mennä nuoren luokse.
ja tai hoittaa hänen asioitaan kaukaa käsin, vaikka on jo irrottauduttu kotonta. Mutta tosiaan luottoläheinen voi tehdä etähoivaa. Sen ei tarvitse todellakaan olla verisukulainen. Ystävä. Ja työelämän ja etähoivan suhdettahan, se on tällä hetkellä aika muodikasta pohtia sitä monessa hankkeessa. Mietitään, että miten saataisiin omaishoitajat pysymään töissä, menemään töihin. Miten tästä kaksoisroolista selvitään. Se on hyvin ajankohtaista, koska työväestöstä tuntuu olevan puutetta ja hoiva-alalla on puutetta tosiaan. Hoivapaikkoja vähän supistetaan. Hoivaajia ei ole tarpeeksi niin kuin sairaaloissa, terveyskeskuksissa, että tosiaan omaishoito on todella kuuma peruna ja tulee olemaan. Ja luulen, että etähoivan aihe, luulen ja toivon, että tämä aihe nousee tosiaankin vahvasti yhteiskunnallisen keskusteluun. Ja se oli eka motiivi tähän kirjan kirjoittamiseenkin, että haluan, että keskustelu nousee tästä näin. Koska itse on ollut ihan isoissa vaikeuksissa roolini takia. No, miksi? Kerrotaan vähän Joonasta. Elikkä työhaussa voi olla ongelma se, että onkin hoivaaja. Joonalle kävi väärässä kohdassa, että se oli saamassa töitä, mutta sitten hänen veli Jaro joutui psykoosiin ja Jouna päätti elää ensin sen psykoosin alun sille, että se on paikan päällä ja se pystyy auttamaan enemmän. Mutta sitten uusi työnantaja sanoikin, että se työ oli mennyt toiselle. Työelämässä ei välttämättä niin suopeasti katsota sitä kaksoisroolia. Mutta koska Jouna on ketterä kisu, niin se ajatteli, että jospa se sitten kuitenkin jotain tekee, koska työtä on tehtävä ja rahaa saatava, niin Jouna lähtee tekemään taas ravintola-alan hommaa, koska se on sitä tehnyt nuorempana paljonkin ennen akateemista elämänsä. Mutta siitä tietysti sitten tulee jaksamisongelmia ja tässä kuvataan just sitä psykoosivaihetta perheessä, että se on hirveän vaikeaa omaiselle, koska sehän on, se suru on niin kuin murskaava. Herkästi kun on epätietoisuutta siitä, että milloin päästään pois, pääseekö pois ollenkaan sairaalasta ja mitä siinä tapahtuu. Ja sitten parisuhteessa on hankalaa, koska tuntuu, että kaikki muut maailmassa vaan säilyttää iloisen otteensa ja energiat työelämän suhteen ja sen arjen suhteen. Ja kaikki tuntuu pyörivän niin kuin kivasti. Ja itse oot ihan keskellä mustaa, valtavassa toivottomassa tilanteessa. Mutta sitten paljastamatta ihan loppuun asti, mitä kirjassa tapahtuu, niin siinä sitten alkaa ratkaisuja löytymään. Ratkaisut ei välttämättä ole TE-toimisto kannattamia ratkaisuja, mutta Jouna sitten alkaa ratkomaan asioita omalla tavallaan. Olisiko tässä semmoinen alustus? Kiitos. Mä oon Anne. Olen myöskin omaishoitaja, mutta ihan tällä lähitavalla. Ja mä oon lukenut kirjan ja musta siitä löytyy tosi paljon semmoisia omakohtaisia, mitä itsekin tunnen. Esimerkiksi kaikkia nämä, mitä tämä Jouna tuntee siinä asioiden edetessä omaa painollaansa. Mä haluaisin nyt ensin kysyä semmoisen asian, että sä käytit todennäköisesti paljon omia kokemuksia kirjassa. Mutta
Saitko sä niiltä läheisiltä luvan siihen ja mitä he tykkäs, kun sä aloit kirjoittaa tällaista kirjaa? Kysyin luvan. Sitä keskusteltiin monta kertaa. Loppujen lopuksi kysymys on aina yhdestä tulkinnasta. Se on vain kirjoittajan tulkintaa. Sitä on väritetty. Kaikki ei ole totta, vaikka osa totta onkin. Halusin tehdä tästä tositarinan tyyppisen, koska minusta on tärkeää, että syntyy just vertaispuhetta. Jos palataan siihen, että sainko luvan ja mitä he ajatteli, niin vetosin siihen, että meidän tarina on yhden ihmiselämän kokoinen. Mutta silti se tarina on muiden luettavissa meidän jälkeenkin. Että meidän häpeä on pieni ja mitätön. Siihen näin, että jos joku saa apua, vertaistuellista apua näistä tästäkin kirjasta. Se ei tuntunut yhtään olennaiselta, mutta sen takia on asioita väritetty ja tarinallistettu ja keksitty lisää vähän. Mua kiinnosti siinä kohtaan, kun tämä Jouna menee sinne keittiölle töihin ja hän on ihan äärettömän vihainen, ärtynyt, niin kuin ei kestä semmoista ulkopuolista painetta siinä työelämässä yhtään, niin oliko tämän tyyppiset tunteet sulle itsellesi tuttuja silloin, kun sä oot ollut sisartas hoivaamassa ja isääs? Niin siellä työelämässä? Niin, ja tarkoitan siinä sekä että siellä työelämässä se ilmenee semmoisena ärtymisenä ja tämmöisenä, ja sitten riittämättömyytenä, niin oliko nämä tunteet sulla itselläskin silloin? Joo, kyllä. Tästä tunnemaailmasta sitä ei tarvitse värittää yhtään, että sehän on tosi vahvaa. Ja niin vahvaa, voimakasta, värikästä. Ja suuri osa tunteista hyvin vaikeita. Voimavarat ei vaan riitä kaikkeen, että siksi mä ajattelen, että psykoosin kohdat on just vaikeinta niinku tämmössä mielenterveyskuntoutujan rinnalla elettävässä perusarjessa, josta tulee totuttua vuosikymmenissä. Mutta psykoosikohdat, laitoshoitovaihe ja kotiutumisvaihe on vaikeita vaiheita, jolloin todella se etähoivaaja tarvitsisi apua, mutta sitä ei saa. Menisin juuri kysyä, että saitko sä yhtään apua ja tukea keltään? No sitä tietenkin tarvii myös itse älytä kysyä. Et niin kuin sanoin, että julkinen ei koteihin tule kysymättä ja pyytämättä. Että kyllä niin kuin etähoiva ja on syytä kyllä kaivautua vertaistuen pariin tai terapian pariin, lääkäriin. Mutta en sitä ehkä tee aina siinä kohtaa. Sitten kun se vähän hellittää, niin sitten tulee haettu apua. Mutta kaikkea näitä kolmea on tarvittu. Kirjassa tämä Jouna ei juurikaan kerro ympäristölleen tai ympärillä oleville ihmisille muuta kuin puolisolleen siitä tilanteesta ja pitää sen kaiken taakan tavallaan itsellänsä, niin toimitko sä samalla tavalla vai saitko sä tukea enempi niin kuin tässä tilanteessa ylipäätään? Sehän riippuu, että missä työyhteisössä on milloinkin. Jos on vakiintunut työtilanne ja luotettavia työkavereita, niin kyllä se siellä niin kuin syntyy keskusteluja ja avoimesti kertoo kyllä. Kun on vuosikymmenen omaishoitajuus takana, niin se ei ole itselle niin kuin tabu enää. Mutta tämä tilanne, mistä kerroin, on keikkatyöläisen elämää. Eli silloin ei ole työkavereita, ei ole kiintymystä. Ei sopeutumista vielä työpaikkaan, ei tule rutiiniin, vaan sä oot aina uusia ihmisten kanssa. Että tää niinku kertoo siitä, että kyllä se aika yksinäiseksi kokemukseksi jää. Mutta
Kyllä siis todella kannustan puhumiseen. Että se nimenomaan se, että sä sulkeuvut, erakoidut suruissas, on hyvin tyypillistä reagointitapaa, mutta se on vaikeeta ja voi olla myös vaarallista. Oman mielenterveyden kannalta hyvinkin vaarallista se sulkeutuminen. Mä oon tässä omassa arjessani huomannut, että avoimuus on kaikista isoin asia, koska sitä kautta saa tukea ja se olo helpottuu, kun sen asian jakaa. Et on se sitten työkaveri tai aikoinaan ollut tai muuten nyt tämmöiset lähipiirin ihmiset tai muuta. Mä haluaisin sulta semmoista kysyä, että mitä sä ajattelet, että sulla on tulevaisuudessa odotettavissa? Niin omaishoitajana vai kirjailijana? Sekä että. Pelkkää hyvää. Siis omaishoitajana on toiveikas, koska tällä hetkellä mä oon antanut lakkouhkan julkiselle, että lakkovaroituksen, että mitä he tekee, jos mä en jaksa enää. Niin esimerkiksi ikääntyneiden palveluista on kysynyt, että siivousapu pystytään nyt meille järjestämään jo. Mielenterveyspuolelta taas on kesken se neuvottelu, koska ensimmäinen erä on hävitty. Sieltä on sanottu, että ei tarvita mitään. Mutta itse en hyväksy sitä tällä hetkellä sitä selitystä, koska omaishoitajaa täytyy ja perhettä kuunnella kuntoutujan tilanteessa. Ei se riitä, että avolla sanotaan, että hyvin pärjää, että olette pärjänneet tähänkin asti. Sitten kirjoittajana syntyy uutta koko ajan. Hirveän hyvä fiilis. 2 käsikirjoitusta uusia romaaneita niin kun hyvässä vaiheessa, mutta nyt keskityn tietokirjaan. Kirjoittaminen ja tekstin tekeminen on ihan siis päivätyön luontosta. Se on raskasta, mutta se on niin kuin jo minussa. Se on raskasta, koska kaikki aiheet on huolestuneisuus orientoituneille niin aina aika rankkoja, mitä valitsee kirjoitettavaksi. Minua ei inspiroi jostakin syystä helppous ja kivuus. Että aina kirjoittaa, kun on joku, mitä täytyy pohtia. Joku, missä on ristiriita. Että kyllä ne seuraavatkin teokset liittyy johonkin sellaiseen. Mutta nyt tulee tosiaan tietokirja. 12 etähoivaa ja haastattelua. Vinkkiosio. Asiantuntijahaastatteluja. Työelämä ja omaishoiva yhteensovittamista työssään pohtineiden haastatteluja. Että tavallaan voin etäisesti katsoa tutkijan perspektiivistä sitä, mutta oonhan mä niin liemessä edelleenkin tämän aiheeni kanssa. Eli vaikeita välillä, suuria tunteita herää, kiukkua herää ja kauhean niin tarve vaikuttaa asiaan, että tämä kehittyisi tämä homma ja keskustelu meidän tilanteesta yhteiskunnallisesti niin lisääntyisi. Tuntuu tosi tärkeältä. Mm. Keskustelua tosiaan tarvitaan, mutta kerropas, mistä sä saat voimaa jaksaa. Mikä sua rentouttaa tai virkistää? Metsä. Jounakin jo teki metsätöitä innokkaasti. Minäkin niitä teen. Niitä hommia on vaikea kuvitella. Kyllä ne itse täytyy elää. Mutta metsä on mulle aina se ykköspaikka, mihinkä minä lähden haavojani nuolemaan. Tai rentoutumaan. Liike. Lepo on mulle liikettä, pientä liikettä. Ja sitten tietenkin hyvät keskustelut ihmisten kanssa. Se on niinku ihan parasta elämässä, on niinku keskustella oikeista asioista. Siellä olisi toinen kysymys. Tai 2. Niin. Joo, mä oon Merja ja oon kanssa siis tämän maailman kanssa ollut tekemisissä 15 vuotta.
Mua pohdituttaa, että onko nämä sun omaiset lukenut tämän kirjan ja olette sitten sen pohjalta käynyt sitä keskustelua, kuinka he reagoivat ja niin edelleen. Ei ole lukeneet. On pyydetty lukemaan ääneen. En ole vielä tehnyt sitä. Aina autofiktiossa nämä kysymykset herää, että kuinka niin kun, miten muuta ajattelee siitä. Niin, minä aina törmään vaan siihen, että yhden yksilön häpeä on pientä siihen nähden, että jos se aihe ei tule avatuksi koskaan häpeä taakkansa takia. Jää niin paljon vertaistukea saamatta ja asiat kehittymättä, surut surematta sekä itseltä että vertaisilta. Semmoinen päiväkirja, jos miettii tota kirjan kirjoittamista prosessina, niin sehän niinku ensimmäinen versio on semmoinen päiväkirjamäinen rykäisy. Siitä niinku teksti lähtee kehittyä paljon, että se ei niinku mitenkään ole niinku painokelpoista, koska se on oikeasti semmoista yrjöä. Sitä niinku tulee versioituu paljon ja sitten hän muotoon minusta oli kauhean kiinnostavaa. Minä halusin opetella sitä, koska siinä tuli tietynlainen etäännyttäminen. Minä muoto tuntui minusta esikoisessa tylsältä, päiväkirjamuotoiselta, ihan liian helpolta ja opit niin kuin vanhalta tutulta. Niin hän muoto on mielenkiintoinen. Vaikka sitten kuitenkin tuli monologivaiheita tässä kirjassa, niin kyllä se minä kerronta on itselle se kaikkein soljuvin, runomuotoisin, lyyrisin, pehmein. Mutta jotenkin haluan vältellä sitä minä muotoa. Mutta tosiaan niin vähän tuosta versionista, että jotenkin se ääneen lukeminen oli itsellekin sit siinä viimeisessä versiossa tärkeää, kun jotenkin minä ajattelin, että teksti on niinku musiikki itselle. Mä niinku kuulen sen lauseen. Että tosiaan itsellä niinku kirjoittamisessa se on herkästi sitä, että sitten viimeistä vaihetta niin luen ääneen. Ja jos se ei soi, niin sitten vaihtaa sanojen paikkaa. Ja poistelee. Pitäisikö, kello on ton verran, pitäisikö sanoa, haluaisitteko te, että minä puhun vähän vielä tuosta romaanin kirjoittamisesta? Tästä ei nyt kanssa saa tulla mitään luentoa. Pistäkää sieltä raksia sitten pian. Mutta tavallaan niinku tutkijan tarkkuudella se aihe alkaa niinku omassa päässä tulla, että mä heitän niinku mindmappi-tyyppisesti, mä suunnittelen, että tässä on mun pulma ja mihin se kaikkeen liittyy. Mä hahmottelen draaman kaarta, mistä lähdetään liikkeelle, missä niinku voimistuu, missä alkaa tulla ratkaisuja ehkä, missä on päätepiste. Jotenkin mä niinku sekä henkilöhahmoja että lukuja, kaikkea niinku mä suunnittelen tosi tarkkaan, koska mä niinku rakastan esimerkiksi henkilöiden profilointia psykologisella tarkkuudella. Tää on esimerkiksi seuraavissa romaaneissa niinku mulle ollut tosi namipala. Jotenkin mä niinku tykkään
semmoista suunnittelusta ja tarkkuudesta. No hauskaa oli sitten se kirjoittamisasennothan ei ollut yhdentekeviä. Et sitten silloin kun alkoi tekemään sitä kirjaa, niin mulla kun on kotona seisomapöytä kanssa, semmoinen ylös nitkutettava. Tai sitten on istumapaikka satulatuolella, niin siinä kun räiskitään sitä tekstiä ja tarinaa, niin silloin minä halusin istua. Silloin ei onnistu virkamiesasennossa tekeminen. Et jännästi se, silloin kun lähdetään tarinaa tekemään ja keksimään, niin kyllä minä istun. Mutta sitten seuraavat versiot on herkästi ihan vaan tekstin käsittely, versiointi. Mä ajattelin, että se on sitä virkamiestyötä tässä hommassa. Silloin minä voin seisoa. Se on äidinkieltä sitten. Ja ääneen lukemista. Silloin on kiva niin kun seisoskella, kun jotenkin hereillä enemmän. Ei tule niin istuttu huonossa asennossa. Sitten lukuja kirjoittaa sieltä täältä siinä tarinanteon vaiheessa. Keskustelee ystävien kanssa. Mielessä on valtavasti prosesseja. Yöllä herää, niin kuin, ahaa, tämä onkin näin. Ei hitsi, mä haluan kertoa tämän näin. Ei se teekään näin. Vihamielisyys herää joka romaanissa. Siis ainakin tässä heräsi ihan hirveän vihaseksi tuli yhdessä vaiheessa, että mennyt kestää. Siinä oli sitten se terapian paikka, että jokainen romaani niinku vaatii annoksia, terapiaa. Se näyttää nyt siltä, että ei se helppoa ole tehdä tarinoita. En olisi uskonut, mitä paljon romaani vaatii käveltyjä kilometrejä. Valtavasti käveli. Siellä me tässä tätä kirjoittaessa ja prosessoin. Ja versioita tulee paljon. Ei se ole tosiaankaan se ensimmäinen, mikä sieltä rykästää, vaan kyllä siihen niin kuin sitä parannellaan. Sinne tulee uusia lukuja, vaikka luuli, että se on jo kirjoitettu. Ja tosiaan se ääneen luettu versio ennen kustantajalle laittamista, että sitten se musiikkiasia siinä vielä viimeiseksi. Äänikirjatausta varmasti vaikuttaa siihen, että miksi minä tykkään siitä äänestä, ääneen luetusta. Jotenkin tuntuu, että hienot tarinat kerrotaan ääneen. Ja sitten tosiaan kirjanteko on niin pitkä prosessi vielä sen käsikirjoituksesta irrottamisen jälkeenkin. Kun sen lapsensa sitten ekan kerran antoi sinne kustantajalle, niin siitä meni vielä 1,5 vuotta ennen kuin se tuli ulos sitten toukokuussa 2022. Kustannustoimittaja kanssa ainakin 2 kertaa vielä juttu läpi korjauksineen. Ja sitten ihana kansivaihe. Kyllä siinä silmiin tuli kyyneleet useamman kerran, kun kannet lävähti tietokoneella graafikon työn jälkeen, että vau, onko se tosiaan Joonan tarina kansissa? Ja sitten tosiaan, koska siinä oli se 1,5 vuotta ennen, kun sit se tuli ulos, niin mulla jäi paljon aikaa prosessointiin. Minä mietin, että kuinka omakohtaisena mä pystyn antaa tämän tarinan lukijoiden käsiin. Mä mietin sitä paljon. Mä mietin, että jospa kuitenkin täysin keksittynä tarinana tämä myytäs. Mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, että silloin ei ole mahdollisuutta toimia tällä tavalla vertaistuen antajana. Ja sitten mä ajattelin, että yhteiskunnallisena kritiikkinäkin, mitä tämä kirja todella on, niin tosi tarina on ehkä kritiikiksi parempi kuin keksitty story. Eli kun aikaa kului, niin mulle tuli rohkeampi ote ja tähän kirjaan ja enemmän kirosanoja. Radikalisoituminen oikeastaan sekin vasta ihan lopuksi se niinku rehellisyys tuli mukaan tähän näin. Ei ollut tarkoitus alun pitäen sitä näin radikaalisti näyttää. Mutta että tosiaan, kun prosessi on pitkä, niin sitten siinä rupesi tulemaan sitä rehellisyyttä ja semmoista niin kun sanomisen tarvetta ilman, että sitä siivotaan. Kustannustoimittaja pyytää monia asioita
siinä prosessin aikana. Kaikkeaan sitä ei sitten kuitenkaan suostu. Mutta kirosanan kierroksen mä tein, kyllä mä sieltä sinne jäi. Sitä mä oon joutunut selittelemään kyllä rumaa kielenkäyttöä, mutta vaikeat asiat ansaitsevat kirosanoja. Kyllä sieltä lähti se 50 ainakin poiskin kirosanakierroksella. Sitten mä mietin sitä, onko korjattu versiona ensimmäistä parempi. Sitä kyllä jäin miettimään, että kuitenkin se ei ole mulla vastausta tuohon, mutta musta tuntuu, että me tälläkin hetkellä erotan lauseet, jotka ei ole täysin minun omia. Ja sitten tuli lehtijuttu ja sitäkin mietin, että mitä se tarkoittaa. Pakollinen paha. Sitä hintaa ja palkkaa ei tiedä, mitä niistä lehtijutusta tulee. Mutta on ollut tärkeää, olen itse edistänyt sitä asiaa, että tulee haastatteluja, että kirja löydettäisi, että etähoiva löydettäisi. Että minä jotenkin heti ajattelin, että minun on pakko lähteä maskotiksi tähän asiaan myöskin. Suostuttava siihen, annettava kasvot etähoivalle. Se tuntuu, että se vaan on tehtävä. Ja toinen kirjahan lähti tulee heti tammikuussa 21, kun tämä lähti minulta pois. Että se lähti tulleet tosi vahvasti ja vyörymällä, että se eroahdistus kyllä kirjoittamiseen sitten niinku suuntasi. Että oli ihana huomata, että se on hirveän niinku yksinkertaista ja sopii mulle. Ja kolmosta käsikirjoittanut kans tässä näin, että jotenkin vaan on kirjoittamisesta ja se, että elämä alkaa näyttäytyä lukuina. Kirjan lukuina herkästi niin, ja kohtauksina, niin siinä vaan tapahtui jonkinasteinen vinksahtaminen, mutta ei se nyt haittaa. Aikoina kirjoitettiin päiväkirjaa, mutta nykyään asiat näkyy elämässä kohtauksina, kirjaan niinku siirrettävinä ja muokattavina kohtauksina, että se niinku on kivasti maustaa elämää, tämmöinen proosan tekeminen. Mutta ammattina vaikea, jos rahasta ei voi puhua ollenkaan. Että taide ja kulttuuri edistäminen, yhteiskunnalle vaikuttaminen, niitä ei tehdä. Siihen on niinku vaikea, sitä on niinku euroina katsoa. Itselleen palkkaa saa, että se on niinku hankalaa. Se on taloudellista epävarmuutta. Usealle. Mä ajattelin, että mun ääni kuuluu, mutta ehkä se ei kuulu sinne videolle. Tarjositko useammalle kustantajalle ja vai miten tämä kustannussopimus sitten tämän Varelian kanssa syntyi lopulta? Joo. Tarjosin, mutta mieleisimmälle meni. Joo. Sekin on vaikea juttu ja se on vaikea asia sekin. Ja olen tosi niinku iloinen siitä, että tämä kävikin kuitenkin näin helposti. Tämä on niin hankala, tämä on kans hankala juttu, koska tunnen ihmisiä, jotka haluaisi tarinoita julki ja sen pään auki. Se on vaikeeta, mutta tosiaan ne vaikeudet siihen lopuun, koska apurahoja, se on kans ihan älytön suo. Että kenellä on varaa kirjoittaa, kenellä on varaa hoivata. Monet kysymykset sisältää eriarvoisuutta. Ne on luokkakysymyksiäkin, minun lempiaihe. Onko mulla työläisenä varaa kirjoittaa? Ei olisi. Mutta mä en välitä enää siitä.
täytyy mennä tarpeeksi pitkälle hankaluuksiin, että syntyy radikalismia ja semmoista tunnetta, että mä en enää välitä, vaan mä kirjoitan. Se on se juttu, mistä mä välitän. Sama kuin etäomaishoiva. Monellakaan ei olisi varaa hoivata, koska usein hoivaaja maksaa itse sen hinnan työelämässään. Matkakustannuksina, henkisenä kuormana. Kenellä on varaa hoivata? Se on tosi kallista lystiä, mutta silloin puhutaan arvojen mukaista teoista ja niitä on vaikea euroilla arvottaa. Joku muu saa sen tehdä. Mutta hoiva ja hoivaa. Hienosti uusi tutkimus ja sanoo ja väitöskirja, jonka just luin tältä vuodelta. Ulla Halonen Jyväskylän yliopistosta on muistisairaiden omaishoitajuutta tutkinut, niin siellä hienosti mainitaan, että hoiva ja hoivaa kuitenkin, vaikkei tulisi tuetuksi. Mutta siihen myös yhteiskunta luottaa, että me hoivataan joka tapauksessa. Nämä monipiippuisia juttuja. Mutta olisiko meillä tässä niinku etähoiva-ilta? Ja haluan vinkata, hei, jos kiinnostaa etähoivassa työelämän ja etähoivan kysymykset, niin Omaishoitajaliiton Rahkeet riittämään -hankkeen kanssa on tehnyt YouTube-pätkiä aiheesta, jossa haastatellaan eri asiantuntijoita ja vertaisia. Se on vähän niin kuin semmoinen johdanto siihen mun seuraavaan tietokirjaan tästä aiheesta. Löytyy YouTube-kanava, tai ehkä kanava, mutta pätkiä. Etäomaishoiva Tanja. Tai mitä on etäomaishoiva, hoito. Niin siellä on videoituja hyviä keskusteluja useiden henkilöiden kanssa. 8 eri pätkää löytyy. Ja ne on todennäköisesti Rahkeet riittämään -hankkeen sivuillakin, koska sinne ne tehtiin. Mutta tosiaan YouTubestakin löytyy. Et sieltä oikeastaan löytyy nämä työelämäkysymykset. Kin, jotka on nyt todella niinku ajankohtaisia. Että keinoja täytyy olla työikäisten omaishoitajien tukemiseksi. Että ja se ryhmä, mistä itse olen itse niinku huolissani, on nuoret hoivaajat, jotka on vaikka muuttanut opiskelupaikkakunnalle. Että tosiaan tämä ei koske vain keski-ikäisiä ja eläkeläisiä. Vaan kysymyksessä voi olla 20-vuotias allekin se nuori, joka ottaa hoiva vastuun mukaansa, kun se muuttaa sinne opiskelijapaikkakunnalle. Et heistä mä oon eniten huolissani ja toivon, että varsinkin he löytää tämän kirjan, tämän seuraavan kirjani, tietokirjan. Mutta toivon tietysti, että sen löytää virkamiehet, asioista päättävät, että se kirja esittelisi sitä, että kuinka niinku iso ja monimutkainen asia tämä etähoiva on ja mitenkä paljon ja miten kaikessa meidän täytyy säätää toisten puolesta omaisena. Et se on uskomattoman niin kun mindmap-tyyppinen niin kun näytös siitä, että tämä ei ole ihan pikkujuttu tämä etähoiva. Kaukaa käsin puolesta asiointi ja perään katsominen ja huolenpito. Et ei oikein harrastukseksi mainittava. Mutta hei, kiitos.